Tällä videolla me kerrotaan vähän perusasioita nuuskasta, niin sen vaikutuksesta, lakikoukeroista. Annetaan vähän vinkkejä lopettamiseen. Videon kuvauksesta löydät aikakoodit eri osioihin sekä meidän aikaisempiin videoihin, ei kun videon pari. On olemassa monenlaista nuuskaa. Suomalaiselle nuuska on yleensä synonyymi niin sanotulle ruotsalaiselle nuuskalle, joka on kosteaa, ylähuulen alla pidettävää tupakkatuotetta. Nuuska sisältää pääasiassa jauhettua tupakkaa, johon on lisätty erilaisia maku- ja säilöntäaineita sekä muita kemikaaleja. Valmistajasta riippuen kosteaa nuuska sisältää noin 45% jauhettua tupakkaa ja 50% vettä. Yleisimpiä lisäaineita ovat suolat, kuten ihan perus ruokasuola, aromiaineet, kuten savuaromi ja esimerkiksi kosteuden säilyttäjät. Nuuska sisältää yhteensä noin 2500 kemikaaleja, joista osa tulee itse tupakasta ja osa näistä erilaisista lisäaineista. Nuuskaa pidetään pitkiä aikoja suussa ja haitalliset aineet imeytyy sekä suoraan limakalvojen kautta että myös syljen mukana nieltynä. Nuuskaamisen tyypillisiä seurauksia on nikotiiniriippuvuus. Nikotiinipusseista nuuskaa imeytyy vähemmän kuin savukkeista. Toisaalta nuuskaa pidetään usein pidempiä aikoja, jolloin loppujen lopuksi nikotiinin määrä voi olla suurempi kuin mitä savukkeista sitä nikotiinia saa. Nikotiinin imeytymisessä ja vaikutusten voimakkuudessa on paljon yksilöllistä vaihtelua. Kuten muidenkin nikotiinituotteiden kohdalla, nuuska vaikuttaa piristävällä tai rintouttavalla tavalla käyttäjästä tietenkin riippuen. Nuuska on myös kuvattu parantava keskittymiskykyä. Tosin nämä vaikutukset liittyy ensisijaisesti siihen, että nikotiinin aiheuttamat vieroitusoireet alkaa pikkuhiljaa helpottaa siellä kehossa, kun sinne saa lisää nikotiinia. Nuuskan käytöllä on useita haittoja. Nuuska sisältää runsaasti nikotiinia, joka aiheuttaa riippuvuutta. Nikotiiniriippuvuus syntyykin helposti, erityisesti jos nuuskan käytön aloittaa nuorena. Nuuska sisältää useita syöpävaarallisia aineita, muun muassa mahan, suoliston ja suun alueen syöpien riski kasvaa nuuskaamisen myötä. Näkyvimmät haitat tulee nimenomaan suun alueelle. Hampaat värjäytyy ja ikeniin tulee erilaisia muutoksia. Myös hampaiden kiinnityskohdat voi löystyä, mikä johtaa bakteerien kasvuun ja haisevaan hengitykseen. Nuuska nopeuttaa pulssia ja kohottaa verenpainetta käytön yhteydessä. Tämä on haitaksi sydämelle ja verisuonistolle. Nuuskaaminen lisääkin kuoleman riskiä sydäninfarktin jälkeen ja heikentää verisuoniston ja sydämen toimintaa. Nuuskan riippuvuutta aiheuttava aine on nikotiini. Mitä enempi sitä on nuuskassa, sen nopeammin ja varmemmin siihen myös jää koukkuun. Ruotsalaisnuuskan nikotiinipitoisuus vaihtelee, mutta liikkuu noin 6 ja 45 milligramman välillä. Suomessa käytetty nuuska on pääsääntöisesti vahvempaa kuin mitä esimerkiksi Ruotsissa yleisesti käytetään. Suomen suosituin ja käytetyn nuuskamerkki sisältää 22 mg grammaa kohden nikotiinia, kun puolestaan Ruotsissa käytetyn merkki sisältää 8,5 mg nikotiinia. Lain mukaan nuuskan käyttö on sallittua yli 18-vuotiaille, mutta sen myyminen on kiellettyä Suomessa, kuten kaikissa muissakin EU-maissa. Vain Ruotsilla on erityislupa myydä nuuskaa EU-alueen sisällä. Suomen lakien mukaan yli 18-vuotias yksityishenkilö voi tuoda Suomeen 1 kilon nuuskaa vuorokaudessa. Hän ei kuitenkaan saa myydä tai edes antaa sitä eteenpäin, sikä silloin hän syyllistyy rikokseen. Eli ei siis jaeta niitä omia nuuskia muille. Nikotiinipussit sisältää nikotiini, ei tupakkaa, joka takia nikotiinituotteiden myyntiä ja maahantuontia säädellään lääkelaissa. Markkinoiden vahvimmissa nikotiinipusseissa nikotiinin määrä voi olla jopa yli 200 mg grammaa kohden. Kokemattomalle käyttäjälle voi yksikin tämmöinen nuuskapussi aiheuttaa suoraan myrkytystilan. Kaikki Suomessa myytävät nikotiinipussit on itsehoitolääkkeitä ja ne sisältää alle 4 mg nikotiinia. Alle 18-vuotias voi ostaa nikotiinikorvauslääkkeitä vain lääkärin määräämällä reseptillä. Yli 4 mg nikotiiniin sisältäviä nikotiinipusseja ei saa tuoda maahan matkustajatuontina eikä tilata. Nikotiinikorvaustuotteiden tarkoituksena on vähentää kehossa nikotiinin määrää, niin että ne vieroitusoireet olisi hallittavissa ja riippuvuus vähenisi. Koska nämä sisältää nikotiinia, niihin voi luonnollisestikin jäädä myös riippuvaiseksi. Suomessa nuuskaa päivittäin noin 3% aikuisväestöstä, naisista alle 1% ja miehistä noin 5%. Nuorten keskuudessa nuuskaaminen on vähän yleisempää, sillä 8-9-luokkaista nuuskaa noin 5%, pojista 7% ja tytöistä 2%. Lukiolaisilla luvut on suurin piirtein samat kuin 8-9-luokkalaisilla, mutta ammattioppilaitoksissa nuuskataan huomattavasti enemmän. Amispojista noin 20% nuuskaa ja tytöistä noin 6% eli yhteensä noin 15%. Nuuskaaminen on kasvanut Suomessa koko 2000-luvun, mutta viime vuosina tämä kasvu näyttää tasaantuneen, paitsi naisten keskuudessa, joiden kohdalla nuuskaaminen näyttää edelleen kasvavan. Nuuska ei sisällä lasinsiru eikä koskaan tehnytkään näin, vaikka kovasti myytti toisin tahtoakin väittää.
Ennen vanhaa nuuskan sisältävä suola saattoi kuivua ja kristalloitua siihen nuuskan pintaan, joka sitten on voinut hieman muistuttaa lasinsirua. Toinen vaihtoehto lasinsiruja muistuttavalle asialle saattaa vaikkapa olla hiekka, jota on mahdotonta kokonaan poistaa raakatupakasta. Mainittakoon vielä, että kotikonstein valmistettu nuuskahan voi sisältää ihan mitä vaan valmistaja nyt sinne päättääkään laittaa. Tupakkatuotteiden markkinointi on Suomessa vahvasti säännösteltyä, eikä nuuskaa saisi oikeastaan markkinoida ollenkaan. Tästä huolimatta varmaan jokainen suomalainen tietää nuuskan ja melkeinpä yhtä moni on myös nähnyt jonkun nuuskamainokseen. Piilomainonta onkin hyvin yleistä ja tämä voi olla yksi osa syy siihen, minkä takia 2000-luvulla nuuskan käyttö on Suomessa kasvanut. Nuuska näkyy niin katukuvassa kuin musavideoissa. Osa nuuskatuotteista on jopa suunniteltu niin, että ne markkinoisivat vähän kuin itse itseään. Me ollaan tästä piilomarkkinoista tehty itse asiassa oma video, joka löytyy tuolta kortista tai tuolta kuvauskentästä. Se, mitä nikotiini vaikuttaa kehoon, on yksilöllistä. Siispä lopettaminenkin vaihtelee. Jollekin se voi olla helpompaa, kun taas toiselle voi tuntua lähes mahdottomalta. Se vaatii tiukkaa sinnikkyyttä ja ennen kaikkea päättäväisyyttä. Nikotiinin aiheuttama fyysisen riippuvuuden lisäksi lopettamista voi myös vaikuttaa psyykkinen ja sosiaalinen riippuvuus. Lopettamisen ajankohta on hyvä päättää etukäteen, jolloin siihen ehtii valmistautua kunnolla. Sitten on hyvä kertoa läheisille, jolloin se ikään kuin konkretisoituu se päätös ja siitä tulee vähän enemmän totta. Tämän prosessin aikana voi myös olla ihan fiksu pitää kirjaa siitä omasta nuuskaamisesta ja varmistaa, että suunta on varmasti menossa oikeaan päin, eli käyttömäärä vähenee. Tukalia tilanteita varten on hyvä valmistautua etukäteen ja miettiä, että mikä on se oma game plan, jos ne vierotusoireet iskee oikein kovaa ja kunnolla. Pyydä kavereilta tukea ja apua ja kannusta ehkä nekin mukaan lopettamaan, jos on nuuskaavia kavereita lähipiirissä. Nuuskat on myös fiksu pitää pois silmistä, ettei ylimääräisiä himoja synny. Loppu vielä, älä lannistu jos retkahdat. Se on itse asiassa ihan normaalia, ettei edes onnistu ensimmäisen yrityksellä, eli sit vaan yrität uudistaa ja uudistaa, kunnes lopulta kyllä onnistut. Lopettamiseen voi myös saada apua ja tukea. Laitamme tuohon kuvaukseen muutamat linkit. Tsekkaa myös Fressiksen Irovirasto-appi. Terveydenhuollon työntekijöillä on vaitiolovelvollisuus. Hän siis ei saa kertoa sinun ja hänen välistä keskusteluistaan eteenpäin. Hammaslääkärin ja terveydenhoitajan kanssa on siis jopa hyvä jutella nuuskasta ja muistakin terveyteen liittyvistä asioista turvallisesti. Ainoa poikkeuksen vaitiolovelvollisuuteen tekee lastensuojelulaki, joka velvoittaa ammattilaisen tekemään lastensuojeluilmoituksen, mikäli hänelle herää huoli nuoresta. Tarkemmin hoidon tai huolenpidon tarve, kehitystä vaarantavat olosuhteet tai se, että nuoren oma käyttäytyminen edellyttää lastensuojelun tarpeen selvittämistä. Pelkkä nuuskan käyttö ei näitä edellytyksiä yleensä täytä, mutta totta kai jokainen tilanne on yksilöllinen ja harkinnanvarainen. Siinä oli faktoja nuuskasta. Oliko jotain yllättävää tai uutta tietoa sulle? Kerro ihmeessä tuo kommenttikentässä ja siellä voit myös kysyä meitä kysymyksiä tai kertoa, jos meille jäi joku fakta kertomatta. Tilaa meidän kanava ja nähdään seuraavan videon parissa. Se on moi!